Uuden konsernin muodostaminen aloitetaan aina ensin siitä, että kirjaudutaan NetVisorissa ensin konsernin emoyhtiöön. Tämän jälkeen mennään taloushallinto-osion alle ja täältä löytyy konsernit. Ja uuden konsernin muodostaminen aloitetaan ihan tästä Luo uusi konserni -painikkeesta. Avautuu pieni valintaikkuna, jossa otetaan kantaa muutamaan asetukseen. Ensimmäisenä annetaan konsernille nimi. Seuraavaksi valitaan tästä eliminointiyhtiö pudotusvalikosta perusta uusi eliminointiyhtiö. Kun tämä valinta on tässä valittuna, niin NetVisor perustaa automaattisesti eliminointiyhtiön, kun konsernikin muodostetaan. Eliminointiyhtiön Y-tunnukseksi tulee muodostumaan emoyhtiön Y-tunnuksesta niin, että väliviiva otetaan pois ja Y-tunnuksen eteen lisätään E-kirjain. Seuraavassa vaiheessa sitten valitaan vielä kaikki konserniin kuuluvat yritykset, eli sekä emoyhtiöt että tytäryhtiöt. Tässä kohtaa ei siis vielä määritellä, mikä näistä yhtiöistä on emo ja mikä tytär, vaan kaikki valitaan samalla tavalla. Tässä kohtaa kannattaa huomioida, että tähän listaukseen nousee ainoastaan ne yritykset, joihin käyttäjällä on pääsy ja joissa yrityksissä on vielä valittuna konsernikäsittely lisäpaketti päälle. Kun kaikki valinnat on tällä sivulla tehty, niin siirrytään vahvistusvaiheeseen. Tässä seuraavassa vaiheessa nyt sitten määritellään tarkemmin, mikä näistä kolmesta valitusta yhtiöstä on sen konsernin emoyhtiö. Eli valitaan ihan tästä pudotusvalikosta. Ja ikkunan alalaidassa vielä asetetaan, missä vaiheessa tai mistä ajasta alkaen mikäkin näistä yhtiöistä kuuluu konserniin. Tässä kohtaa kannattaa huomata, että liittymispäiväksi kannattaa laittaa aina jonkin kuukauden ensimmäinen päivä. Jos liittymispäiväksi laitettaisiin jokin päiväys esimerkiksi keskellä kuukautta, niin silloin konsernin tase- ja tulosraporteille ei oteta mukaan tämän kuukauden muutoslukuja ollenkaan, vaan vasta sitten seuraavasta kokonaisesta kuukaudesta alkaen. Ja nämä asetukset kun on tehty, niin konserni perustetaan tästä Luo uusi konserni -painikkeesta. Kun konserni on luotu, avautuu tällainen konsernirakenne. Tästä nähdään konsernin emoyhtiö ja vielä NetVisorin automaattisesti perustama eliminointiyhtiö. Tästä itse asiassa nähdäänkin vielä, miten eliminointiyhtiön Y-tunnus muodostuu, eli emoyhtiön Y-tunnuksesta ja sen eteen on tullut E-kirjain. Jos tarvitsee, niin tarvittaessa konsernin nimeä vielä pääsee muokkaamaan sitten tästä muokkaa -painikkeesta. Jos NetVisorissa on vielä käytössä Controller-osion johdon raportointi, voidaan kaikkien yhtiöiden tunnusluvut laskettaa kerralla tästä painikkeesta. Eli ei tarvitse erikseen mennä jokaiseen yhtiöön ja sitä kautta laskettaa tunnuslukuja. Seuraavassa listauksessa sitten näytetään konsernin tytäryhtiöt. Ja tarvittaessa tätä konserniin liittymispäivään päästään vielä muokkaamaan tästä muokkaa -painikkeesta. Ja uusia tytäryhtiöitäkin päästään lisäämään sitten täältä lisää uusi -painikkeesta. Kun konsernia perustetaan, kannattaa vielä huomioida, tapahtuuko käyttöönotto tilikauden alusta vai kesken tilikauden. Jos käyttöönotto tapahtuu tilikauden alusta, niin silloin päättävän taseen konsernieerät on merkittävä ihan manuaalisesti aputositteen avulla. Tämän voi tehdä esimerkiksi niin, että luodaan aputositteet
jokaisessa konserniyhtiössä aina tilikauden viimeiselle tai ensimmäiselle päivälle yrityspareittain. Ja tämän lisäksi sitten vielä jokaisen yhtiön asiakas- ja toimittajarekistereihin täytyy käydä luomassa asiakas- ja toimittajakortit, ja ne täytyy merkata siellä toimittaja-asiakaskorteilla konserniyhtiöiksi. Kun tämä asetus käydään tekemässä, niin silloin kaikki seuratilaskut merkitään automaattisesti konsernitapahtumiksi. Ihan asiakas- ja toimittajakortilta löytyy valmiina tällainen pieni pudotusvalikkoasetus, josta tuo konserniyritysasetus saadaan laitettua päälle. Jos sitten konsernin käyttöönotto tapahtuukin kesken tilikauden, niin itse asiassa myös tällöin täytyy merkata päättävän taseen konsernierät manuaalisesti aputositteen avulla. Ja tämän lisäksi sitten olemassa oleviin myynti- ja ostolaskutositteisiin täytyy käydä jälkikäteen merkitsemässä manuaalisesti konsernimerkinnät. Tällä tavalla saadaan kaikki tositteet sitten mukaan siihen konserniraportointiin ja eliminointikirjauksiin. Sen sijaan sitten taas uudet myynti- ja ostotositteet merkataan automaattisesti konsernitapahtumiksi, jos niillä asiakas- ja toimittajakorteilla on tehty se konserniyritysasetus.